Tervetuloa jälleen kerran Digimon World Redditsitaisin pariin. Elikkäs meidän hommahan nimi olisi nyt löytää se Etemon, mutta mä en tiedä. Huhu sanoi, että se käyttää terästornia Plainsillä. Eli toi on se ihmepaikka, joo. Mutta missä siellä on sellainen torni? Sitä mä en tiedä. Mennään kokeille. Joo, kyllähän se on selvä homma, joo. Katsaistaanpa. Katsaistaanpa. Eikö? Oho, anteeksi. En ole koskaan opi. Etemo, missä sinä oot? Me halutaan hakata sinut. Etemon saakeli, sinä et pilaile kuule saakeli toisten kustannuksella. Ryöstelet siellä ihmisten maailmaa. Se on minun maailma. Minun maailmasta ei saa ryöstellä esineitä. Ei. Ei tietenkään. Ei tietenkään. No tietenkään ei. No tietenkään se ei käy. Tietenkään se ei käy. Se ei tietenkään ei. Ei. Terve! Sinähän oot siinä tullut takaisin. Tuliko se kattoo minua? Ei. Haista paska. Torni. Terästorni. Yksi asia tuli mulle mieleen. Joo, käydään se kattoo ekan. Kyllä. Katsaistaanpa. Täällä on torni. Onko se tää? Se ei oo tää torni. Ei sitten. Höh. Rähmäkäpälä. Minä kun ajattelin, että minä keksin sen välittömästi, mutta ei. Siinä olisi kyllä täällä muuallakin itse asiassa, niin älä nyt sinä tuu sieltä. Mennä pois. Hei hei, hyvästi kukka. Hyvästi. Tuollakin on torni, me nähdään se täältä asti. Tuolla, täällä on vähän joka paikassa torneja. No voi hiiva. Voi hyvä helvetin perse. Voi hyvä helvetin perse. Ole hiljaa kiroille. Ei se oo kiroilua. Aijaa. Perse ei oo kirosana, se on ihan asiallista kuule. Asiallista on suomen kieltä. Haista paska. Ite kiroilet. Enkä. Paskaa tarkoittaa kakkaa, eli se ei oo kirosana. Aijaa. Oivallinen. Totta, joo. Olet tää vaan oikeassa. Enkä oo. Et niin. Tuollakin on yksi torni. Mutta katsotaan ensin, onko se täällä jossain. Siellä on kuningatar Raramon. Kuningatar Raramon. Moninatar Uteraro. Hakataan se. Teette pärjää minulle. Minä olen suuri arvoinen mahtipontinen kuningas. Te ette voi voittaa kuningasta. Sinne meni. Saakeli. Raa. Kombattane. Etemon, missä sinä olet? Etemon. Etemon, missä olet Etemon? Tuossa on torni, mutta se ei ole sen luona. Ei. Älä nyt sinä tuu sieltä, ei me sua vastaan ollut. No voi hyvänen aika. Mä haluun tuhlata mun aikaa jotain saakelin pikku kynttilää vastaan. Sinne meni saakeli. Yeah! Kombattane. Kerran kattomassa tämä Stellansin valikoima, onhan se siellä. Siellä ei kyllä muistaakseni ole mitään tornia, mutta haasta kokeilla. Itse asiassa siellä on torni. No niin, hyvä, käydään se katto. Joo. Onko se täällä? Eikö täällä ei ole tornia? Mutta ehkä se käyttää näitä torneja, mutta ei se silti ole silesti. Ei se täällä ole. No voi hiivatti. Voi rähmäkäpäällä. Mulla on nälkä. Hirvittävä nälkä. Kamala nälkä on saapunut luokseni. Luokseen mun tää nälkä. Sun on mun. Mitä ihmettä? En mä tiedä. Riaa! Etemon, missä sinä olet? Missä sinä olet, Etemon? Tule esiin. Haluan tapella. Haluan vain tapella sinua vastaan. Ei muuta. Ei muuta. Ei muuta. Tule esiin! Etemon, missä oot? Sua tarvitsen niin kovasti. Etemon,
tule esiin. Sua mä rakastan niin kovasti. Mennä naimisiin. Etemon, Etemon, Etemon pienoin. Ei, täällä on digimoneja, eli se ei oo edes täällä. Voi saakeli. Jumaliste, saakelin saakeli. Etemon, missä sinä olet? Etemon. Etemon, voi hiivatti, mihin hän on mennyt? Tämä on hirvittävää, hirvittävää! Ole hiljaa siinä! Okei. Etemon, missä sä oot, Etemon? Täälläkin on digimoneja. Siis se, et, mitä? Joku torni. Joku torni. Tämä on Plains. Tämä on ainut, jonka nimi on Plains. Ei täällä kyllä kartassakaan mitään merkkiä yhtään mistään. Kiintoisaa, kiintoisaa. Etemon, Etemon, missä te oikein olette? Voisitteko te ystävällisesti tulla vain esiin, niin voimme lopettaa tämän typerän pelleilyn. Tulkaa esiin, Etemon, tulkaa esiin. Tulkaa jo esiin, Etemon. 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 Etemon, missä sinä olet, Etemon? Minä en tiedä, missä se on. Ei minua kiinnosta, jos vai tiedä. Missä se on, Etemon? Etemon! Joo, no, moi, mitä kuuluu? Sinä et oo Etemon. Moi, minä oon Etemon. Minä Etemon valeasussa. Saakeli. Jumaliste. Jos. Jos. Etemon! Minä luulen, että tämä olisi ollut vähän helpompaa tää touhu, mutta ei, tämä on helppoa, ei. Vaikuttaa siltä, että se Etemon ei ole näillä main. Terästorni! Mä oon taas yhtä feilinkiä tää mun touhu. Vitium on papapapapap, kyllä. The Steel Tower. Siis se on joku tietty terästorni. Terästorni. The Steel Tower. The Steel Tower. Mikä on se tietty terästorni? Missä voi yksi Etemo olla? Mihin se on voinut tunkea itsensä? Terästorni Plainsheillä. What? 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 Ei hyvänen aika. Olen löytänyt tämän pelin vaikeimman tehtävän. Näyttää siltä. Kovasti näyttäisi siltä. Se mua ärsyttää nää sakeli rogia tasossa digimonit, kun ne hyökkää kimppu. Eikä täällä saa rauhassa etsiä yhtä sakelin digimonia. Miksi te olette niin väkivaltaisia? Häh? Miksi? Vastatkaa. Minä en tiedä, miksi ne on niin väkivaltaisia. Sakeli. Jeeaa! Gambattare. Se on pandake eikä gambattare, sakeli. Äläkä sinä on nälkäni. Aaaa! Aaaaaa, meillä menee aikaa turhaan, miksi me alettiin tähän touhuun? Minä en tiiä! Voi hyvä, jumaliste saakeli! Ole hyvä! Kiitos, jää! Mä käyn vielä yhden kerran pyörähtää täällä, jos sitä Etemonia ei löydy, niin sitä ei sitten löydy, saakeli viekka. Kerta kaikkiaan minä en löydä sitä Etemonia. Tämä piti olla niin päivänselvä juttu sille, että okei, me tehdään tää, hakataan hakkaa Etemon, mutta ei! Ei, vaan näy Etemonia, ei näy Etemonia, ei. Mitä te täällä teette? Tämä on kielletty aluetta, häipykää pois! Ole hiljaa sinä saakeli! Meillä on nyt kuule hermat kireellä, jää! Aaaaaa!
Mitä? Tälle voi tehdä jotain. Ei hyvänä aika, se on tässä ollut koko tämä ajan. Nonni, se oli täällä. Voi hyvänä aika. Nyt löydettiin sut, saakeli. Ollaan etitty sua yli vartin. Saakeli. Lopetusliike suoraan, saakeli. Nyt kuule lähtee. Saakeli. Saakeli eteen. Oi, mitä ihmettä. Sehän laittaa vasta. Joko se menis kohta ohi toi? No ei. Gaia Force! Se onkin voimakas. Se on todellakin voimakas, joo. Saakeli eteen, mun. Sinä piilottelit meiltä ihan saakelin kaveja. Nyt sä luulet olevas meillä jotenkin voimakaskin. Häh, luule. Laittaa meidän pääkikkuja sekaisin. Nyt mä ymmärrän, mistä se... Mitä se Jimo oikein selittää. Eikö se on kyllä aika... Älä! Minkä mä heitin? Mä heitin restoriin sillä. Tämä ei oo mun päivä. Tämä ei ole minun päiväni, ei. Kaikki menee päin pyllyä. Gaia Force! Lyö sitä! Hyvä! Saakeli, nyt tulee niluja turpaa. Meillä ei ole enää yhtään normirestoreita. Meillä on onneksi ne kaksi, mä laitoin varastoon tossa samalla kun etiskeli etemonia, niin kävin heittää ne restoret sinne varastoon, mutta joo. Oranssi banaani, ei. No ei, saakeli idiootti. Okei. Lopeta! Okei. Etemon on palannut kaupunkiin. Saakeli, sinne meni saakeli idiootti älykääpyö. Hakeli apina. Nyt me voimme rauhassa lopettaa tämän jakso. Kiitos kun katsoitte. Taivasta... Toi saakeli. Kakkaita. Itse asiassa palataan ensin kaupunkiin itsekin. Saimme sähköpostia. No virkastaanpa se ensinnäkin tästä. Oi, sä olet sinä nappasit eteen mun, eikö siis niin opetit sille lessoni, joo. Oli miten oli. Tämä tuota noin. Se ei enää aiheuta ongelmia, joo. Minä annoin sinulle tällaisen jutun lahjaksi, joo. Kiitos hyvästi. Metallibanaani. Eli sillä me voidaan kehittyä melko varmasti metalleteemoniksi, eiks niin? Joo. Miksi me haluttais metalleteemonia? Sitä minä en tiedä. Okei. Okay. Okei, kävästään nyt vessassa. Lalalalalalala! Noinra! Ja nyt pääset nukkumaan. Anteeksi, kellokin on vähän mennyt tuolle. Hyvää yötä, simpukka, mikä sinä oot? Hyvää yötä, rimpula! Kiitoksia, kun katsoitte tämän jakson. Nähdäänpä sitten seuraavassa jaksossa. En vielä tiedä, mitä me teemme siinä. Itse asiassa tämä on tämän päivän viimeinen jakso, jonka minä kuvaan. Eli seuraava jakso, jonka minä kuvaan, niin silloin on taas niinku... Aloitetaan taas vähän niinku puhtaalta pöydältä siinä mielessä, että minä olen vähän niinku varmasti ihan unen pöpperöinen ja niin poispäin. Ja saatan olla ihan hukassa, että mitä mä aion tehdä nyt, mutta kuitenkin. Kiitos kun katsoitte ja nähdään seuraavassa jaksossa. Moi moi! Hyvästi!